Hei suomen kielen opiskelijat! Tämä on sanastovideo ja myös luetun ymmärtämisen ja puheen ymmärtämisen video. Luen tekstin, jossa on paljon työelämän sanoja. Videon avulla voit laajentaa sanavarastoasi. Tarkkaile myös sanojen rektioita, eli sitä, missä muodossa sanat esiintyvät. Muista laittaa tarvittaessa käännös päälle. Aloitetaan. Työelämä. Työnantaja etsii yleensä pätevää työntekijää. Pätevä tarkoittaa sellaista ihmistä, jolla on työhön vaadittava koulutus ja joka on sopiva johonkin tiettyyn työhön. Esimerkiksi Suomessa opettajalla on opettajan pätevyys. Työnantaja haluaa usein myös, että työntekijällä on työkokemusta alalta. Työnantaja haluaa siis palkata pätevän ja työhön sopivan työntekijän. Työnantajat ilmoittavat usein avoimista työpaikoista erilaisilla rekrytointisivustoilla ja yrityksen omilla verkkosivuilla. Lisäksi monet työnantajat käyttävät TE-toimistoa tai julkaisevat työpaikkailmoituksia sanomalehdissä. Myös sosiaalinen media on yksi kanava ilmoittaa työpaikoista. Työpaikkailmoituksessa kerrotaan yleensä, mikä työtehtävä on kyseessä ja mitä vaatimuksia hakijalta edellytetään, kuten tarvittava koulutus, työkokemus ja taidot. Hakijoilta odotetaan hyviä työelämän taitoja. Ilmoituksesta löytyy myös tietoa palkkauksesta sekä mahdollisista etuuksista. Lisäksi ilmoituksessa kerrotaan, miten työhakemus tulee lähettää. Lisäksi ilmoituksessa mainitaan usein työsuhteen kesto. Onko kyseessä vakituinen vai määräaikainen työ? Jatkuva, vakituinen eli toistaiseksi voimassa oleva työsuhde tarkoittaa, että työsuhde jatkuu toistaiseksi. Määräaikainen työ tarkoittaa, että työsuhde kestää tietyn ajan ja sitten työsuhde päättyy. Määräaikainen työsuhde voi kestää esimerkiksi 1 vuoden tai 6 kuukautta. Työsopimuksessa lukee määräaikaisen työsopimuksen päättymispäivä. Työaika voi vaihdella eri työtehtävissä. Kokoaikatyö tarkoittaa, että työntekijä tekee työtä yleensä 37,5–40 tuntia viikossa. Osa-aikatyö taas tarkoittaa, että työskentelytunteja on vähemmän kuin kokoaikaisessa työssä. Tavallisesti työpäivä kestää noin 8 tuntia. Joillakin aloilla työtä tehdään vuoroissa. Vuorotyössä työntekijä voi työskennellä esimerkiksi aamu- tai iltavuorossa. Kolmivuorotyö sisältää aamu-, ilta- ja yövuorot, ja työaika vaihtelee päivittäin. Joissakin työpaikoissa tehdään myös ylitöitä säännöllisen työajan lisäksi. Ylitöiden tekeminen on vapaaehtoista. Useat työnantajat tarjoavat myös harjoittelupaikkoja. Työharjoittelu on hyvä mahdollisuus saada työkokemusta.
Monet opiskelijat hakevat harjoitteluun yrityksiin tai organisaatioihin, joissa he voivat oppia uusia taitoja ja tutustua työelämän käytäntöihin. Harjoittelun kautta voi myös saada kontakteja, jotka voivat auttaa tulevan työpaikan saamisessa. Joissakin tapauksissa onnistunut harjoittelu voi johtaa vakituiseen työsuhteeseen. Monille yrityksille voi lähettää avoimen työhakemuksen. Vaikka yrityksessä ei olisi juuri nyt tarjota töitä, niitä voi olla myöhemmin. Jos kiinnostut jostakin avoimesta työpaikasta, voit aloittaa lähettämällä hakemuksen ja ansioluettelon eli CV:n työnantajalle. Ansioluettelossa kerrot itsestäsi, työkokemuksestasi ja koulutuksestasi. Jos sinulla on joltakin alalta erityisosaamista, on tärkeää, että tuot myös sen esille. Hyvä hakemus auttaa hakijaa pääsemään työhaastatteluun, jossa työnantaja haluaa selvittää, onko hakija sopiva kyseiseen työtehtävään. Haastattelussa hakijankin kannattaa kysyä lisää työpaikasta ja sen vaatimuksista, saadakseen paremman käsityksen siitä, mitä työ sisältää. Jos kaikki menee hyvin, työnhakuprosessi voi johtaa työtarjoukseen. Jos työnantaja on sitä mieltä, että työnhakija on sopiva työhön, hän tarjoaa hänelle työpaikkaa. Työnantaja siis palkkaa henkilön, eli ottaa hänet töihin. Ennen työsuhteen alkamista työnantaja ja työnhakija allekirjoittavat työsopimuksen. Arkikielessä työsopimuksesta käytetään usein sanaa soppari. Monessa työpaikassa työsuhde alkaa koeajalla. Koeajan aikana työnantaja voi päättää työsuhteen. Silloin työntekijän täytyy lopettaa työ ja etsiä uusi työ. Koeajan jälkeen työnantaja voi irtisanoa työsuhteen eli antaa potkut vain, jos siihen on painava syy. Myös työntekijä voi irtisanoutua, eli sanoa itsensä irti työsuhteesta. Työntekijän ei tarvitse kertoa syytä irtisanoutumiselle. Laki määrää, miten pitkä irtisanomisaika on. Työsuhde loppuu vasta irtisanomisajan jälkeen. Irtisanomisaikana tehdään töitä normaalisti ja siltä ajalta saa normaalin palkan. Työstä maksetaan palkkaa, jonka työntekijä saa palkkapäivänä. Palkka on korvausta tehdystä työstä. Jos työntekijä saa kuukausipalkkaa, palkkapäivä on kerran kuukaudessa. Jos hän saa tuntipalkkaa, palkkapäivä on 2 viikon välein. Puhekielessä jotkut käyttävät palkasta sanaa liksa. Bruttopalkka kertoo, mikä palkka on ennen veroja. Nettopalkka puolestaan on se rahamäärä, joka jää työntekijälle käteen verojen maksamisen jälkeen. Voidaan myös käyttää sanoja ansiot ja tulot. Jos jollakin on hyvät tulot, se tarkoittaa, että hänellä on hyvä palkka, eli hän on hyvätuloinen tai suurituloinen. Jos palkka on pieni, henkilö on pienituloinen. Työntekijän tuloista vähennetään verot automaattisesti. Veroprosentti vaihtelee sen mukaan,
kuinka paljon työntekijä ansaitsee, saa palkkaa, eli tienaa rahaa. Verotus vaikuttaa suoraan siihen, kuinka paljon työntekijä saa palkkapäivänä palkkaa tilillensä, eli kuinka paljon rahaa jää käteen palkasta. On myös mahdollista saada palkankorotus. Se tarkoittaa, että työntekijän palkka nousee esimerkiksi hyvän työpanoksen tai pitkän työuran ansiosta. Työsuhteen alussa työnantajalla on velvollisuus perehdyttää eli opastaa uutta työntekijää. Perehdytyksen avulla opitaan tuntemaan työpaikan tilat, työtehtävät, työkaverit eli kollegat sekä esihenkilö. Puhekielessä esihenkilöstä käytetään joillakin työpaikoilla sanaa pomo. Työhön kuuluu usein myös etuuksia. Työnantaja saattaa esimerkiksi tarjota työterveyshuollon. Lisäksi luontoisetuja voivat olla esimerkiksi auto, puhelin, työmatka ja liikuntaetu. Nämä etuudet parantavat työntekijöiden työhyvinvointia ja tekevät työpaikasta houkuttelevamman. Tehty työ kerryttää työntekijälle vuosilomaa. Lomalla työntekijä voi pitää vapaata, eli olla vapaalla. Vuosiloman aikana työntekijä saa palkkaa, eli puhekielellä sanottuna palkka juoksee. Suomessa on mahdollista pitää perhevapaata, jos perheessä on vauva tai alle 3-vuotiaita lapsia. Jos äiti jää kotiin hoitamaan vauvaa, hän on äitiysvapaalla. Jos isä jää kotiin, hän on isyysvapaalla. Usein puhutaan myös äitiys- ja isyyslomasta. Tämän jälkeen jomman kumman vanhemman on mahdollista jäädä vanhempainvapaalle. Vanhempainvapaan jälkeen toinen huoltaja voi jäädä hoitovapaalle siihen asti, kunnes lapsi täyttää 3 vuotta. Tämä mahdollistaa vanhemmille enemmän aikaa perheen kanssa. Jos työntekijä tai hänen lapsensa on sairas, hän ei voi mennä töihin. Silloin hän on sairauslomalla. Työntekijä ilmoittaa työnantajalleen sairauslomastaan ja voi jäädä kotiin toipumaan tai hoitamaan sairasta lasta. Sairausloman käytänteet ja toimintatavat riippuvat työehtosopimuksesta ja työpaikasta. Usein tarvitaan lääkärin todistus. Sairausloman aikana työntekijä voi keskittyä toipumiseen ilman huolta työn menettämisestä. On tärkeää ilmoittaa sairauslomasta mahdollisimman pian, jotta työnantaja voi hoitaa poissaolon aiheuttamat järjestelyt. Suomessa suurin osa työntekijöistä kuuluu oman alansa ammattiliittoon, joka tarjoaa heille tukea ja neuvontaa työelämässä. Liitto puolustaa työntekijöiden etuja ja auttaa esimerkiksi työehtosopimusten neuvotteluissa, jotta työntekijöiden oikeudet toteutuvat. Työpaikalla luottamushenkilö edustaa ammattiliittoa. Hän valvoo, että työnantaja noudattaa työehtosopimusta. Kun työsuhde päättyy, työntekijä saa työtodistuksen. Se kertoo työsuhteen keston ja työtehtävät.
Työtodistukseen voi myös erikseen pyytää työnantajalta arvion tehdystä työstä. Työtodistus on tärkeä, kun haet uutta työpaikkaa. Se on myös tärkeä, jos jää työttömäksi ja haet työttömyysturvaa. Kaikki eivät ole työntekijöitä, vaan jotkut valitsevat yrittäjyyden, eli ryhtyvät yrittäjiksi. Se tarkoittaa, että henkilö työskentelee itsenäisesti. Yrittäjyys antaa mahdollisuuden tehdä omaa työtä ja päättää omista työajoista. Se vaatii kuitenkin myös vastuuta ja riskinottoja. Kun työura on pitkä ja ikää karttuu, on mahdollista siirtyä eläkkeelle. Tällöin henkilöstä tulee eläkeläinen. Eläköityminen merkitsee työn lopettamista. Eläkeläinen saa eläkettä, ei palkkaa. Eläke määräytyy työntekijän aiemman työuran ja palkkojen perusteella. Jokaisesta palkasta vähennetään työeläkemaksu, joka kerryttää eläkettä. Ja lopuksi kysymys sinulle. Onko työelämä muuttunut mielestäsi viime vuosina? Kerro kommenteissa. Kiitos, että katsoit loppuun saakka.